hieno temppu. Näetkö, mahtava määrä kortteja, hieno nainen ja ennen kaikkea se oli vähän räjähdystä, koska kyllä mun täytyy sanoa, että mä odotin vähän enemmän siitä sun alkubiisin ilotulituksesta. Hei, mitä tää on? 2 tähtisadetikkua ristissä, nekin sammuu kesken kaikki. Joka ihmisellä on joulukuusessa enemmän kamaa kuin meillä täällä tänään. Tää pitäisi olla kansainvälisen tason show. Meillä Pälkäneen paukkupojat sanoi laskutussopimukseen irti, että ei saanut piikkiin enää sieltä. Aha. Mutta siis mä tein itse pommin tonne lavan alle. Siellä on 7 kiloa dynamiittia ja ruutia ja pensaa ja kaikkea mikä paukku, mutta se jäi suutariksi. Siellä on tommonen... Siellä on räjähtämätön pommi. Johanna Lakko. Pysy säsässä. Ihan. Joo, älä tee mitään. Älä tee mitään! Thank you very much. Tässä työssä tapaa hirveän monta mielenkiintoista ihmistä. Varsinkin naisia. Ja vaikka en aina ymmärrä heitä, niin seuraava episodi antaa asian hieman valaistusta. No se sitten lähti. Mitä? Se sitten lähti! Mikä? Räjähti! Kyllä paukahti! Ei ole enää vaaraa! Ei mitään vaaraa! Miksi sä huudat? Vinkuu korvissa! Mitä? Kyllä jysähti! Jim Salabim Taikashown seuraava esiintyjä hurmaa meidät